No niin, ja päivän viimeinen paneelikeskustelu on justiin käynnistymässä. Meillä on täällä valtavan hienot ja mahtipontisen mahtavat panelistit paikalla. Tämä mahtipontinen, nyt mä otan sen takaisin. Erased. Olemmeko alati kehittyvän teknologian orjia vai isäntiä, on siis otsikkona tässä, ja ensimmäisenä kierroksena niin olisi kiva kuulla teidän spontaani tai spontaanihko vastaus tähän kysymykseen. Kuka haluaa aloittaa? No mä nyt aloitan, kun kaikki herrat ovat niin hiljaa, niin, niin minäpä lähden tästä liikkeelle. Öö, Mitäköhän sitä sanoisi? Me ollaan aika paljon kyllä vielä sen kehittyvän teknologian isäntiä, koska kuitenkin vielä ihminen koodaa ja valmistaa näitä teknologioita, niin siinä mielessä paljon siitä, mitä se teknologia nyt sitten tekee, niin on kiinni siitä, mitä me ihmiset tehdään. Ja toinen asia on se, että kun ne tulevat yhä sosiaalisemmiksi nämä teknologiat, niin me ihmiset voidaan meidän omalla käyttäytymisellä vaikuttaa siihen, minkälaista se robotin tai tekoälyn sosiaalisuus sitten on. Että jos me tuolla levitetään pahoja juoruja toisista ihmisistä, niin sehän tarttuu ihan nopeasti sitten myös näihin. Tämä on nyt jokaisen ihmisen omalla vastuulla myös, ei pelkästään myös se, että mihin ne menevät. Mutta nyt sitten on tullut tämmöinen uusi, siis näiden isojen kielimallien seuraava askel on tullut, jotka ovat isoja käyttäytymis- ja toimintamalleja, joita käytetään jo muun muassa robotiikassa, robottiautoissa, mutta ei pelkästään, mutta myös sitten tuolla digitaalisessa maailmassa erilaisissa, missä tarvitaan suostuttelua tai mitä nyt sitten tahansa tarvitaan. Se on vielä ihan alkuvaiheessa, mutta se on yksi askel siihen suuntaan, että me ihmiset ollaankin sitten vähän enemmän niitä orjia kuin niitä isäntiä. Sen takia, että se silloin ei pelkästään tunne meidän tämmöistä tietynlaista toimintaa, kuten suosittelualgoritmia Netflixissä, vaan se alkaa ymmärtää meidän elämän kontekstia ja kokonaisuutta, jolloin ne asiat, jotka sieltä tulee, niin ne kohdistuu yhä tarkemmin sen ihmiseen ja hänen tilanteeseensa ja hänen toiviinsa ja kaikkea muuta, toiveihinsa ja kaikkea muuta, niin siinä mielessä niin tämä orjuus on nyt tällä hetkellä todella suuri uhka. Toki tietysti suuri mahdollisuus esimerkiksi ennakoivassa terveydenhoidossa, valtavan iso mahdollisuus, mutta se, että miksi meidän täytyy olla tarkkana, on se, että me ei anneta nyt sitten sille valtaa, vaan säilytetään myös se oma voima siinä tekemisessä ja todetaan, että joo, että okei, ymmärrän, että ymmärrät minusta kaiken, mutta silti haluankin tehdä nyt toisin. Aikastyli aloitus. Kukas haluaa jatkaa? No, haluatko Ossi ottaa puheenvuoro vai höliseekö Brando sekunnin? Ossilta ei kuulu mitään. Jos mä puhun pari sanaa, kiitos Kristiina, ihan loistava avaus, niin mä mietin tätä orjuussanaa, niin ihminen ja teknologia, siihen on aina sisältynyt tiettyä orjuutta. Eli kun me keksittiin tuli, me tultiin sen kanssa orjiksi. Kun me keksittiin teollisuus, me tultiin sen kanssa. Isot salit täyttyi ihmisistä, jotka teki monotonisesti töitä näin. Sehän oli ihan täyttä orjuutta 1800-luvulla. Ja silti me ollaan tultu tähän päivään ja purettu myös näitä orjuusmalleja. Et nyt täytyy muistaa, että vaikka meillä nyt ehkä vähän sukat tutisee tässä jännittävässä, kiihtyvässä maailmassa, siis me ollaan matkalla kyllä todella isoihin mullistuksiin, se on varma, niin meillä on aina toivottavasti se oma äly tallella, että me kyetään vetämään jarrua ja parantamaan niitä olosuhteita, joita me välillä sählätään itsellemme eteemme. Mutta tämä on hirveän hyvä, tämä on todella tärkeä aihe pysähtyä miettimään. Silloin kun teollinen vallankumous tapahtui, niin siis esimerkiksi ihmisiltä lähti käsityötaidot, alkoi hiipumaan. Eli se, että me oltiin osattu tehdä käsillä paljon erilaisia juttuja. Nythän se palaa. Nyt me ollaan nähty vähän tällaista käsityöläisyyden paluuta, joka on todella hieno. Että nämä asiat kuitenkin on meissä, ja toivottavasti meissä pysyy vahvana tämä ihmisyys
ja mä väitän jopa, että se voi parantua tekoälyn aikakaudella. Tämä on mun oma visio huomisesta. Mahtavaa. Ossi, sano jotain, kuuluuko? Kuuluuko? Nyt kuuluu. No Joo. jatkapa siitä sitten sujuvasti. Mulla oli mikki edellisen palaverin asetuksilla. Niin, Kristinhan tuossa tyhjäs pajatson silviisi, ja mä tätä täytyy nopeasti sanoa jotain, että mukamas ymmärtäisi asiasta jotain ja toisi niin keskusteluun jotain niin lisäarvoa. Mutta mun lähtökohta tuohon, tai ajatus tuohon kysymykseen on se, että mehän ollaan nyt parhaimmillaan töissä niin kuin isäntiä, ja vapaa-aikana me tuijotetaan niin kuin kännykkää silmät tapilla, eli ollaan orjia. Ja tämä on vähän niin kuin, ainakin mä koen sen ihan niin kuin ristiriitaisena, että se saattaa olla niin kuin näin. Ja tietysti sitten, jos mennään niin kuin pidemmän päälle, nämä isot visiot on olemassa ja ne on jo osittain totta. Ja se, mikä tässä kovasti huolettaa, että suomalaiset organisaatiot ei ole kauheasti vielä keskimäärin näihin asioihin paneutuneet ja ihmiset syöksyy uusavuttomina uuteen ihmeelliseen maailmaan ja siellähän ei sitten muuten pärjätä, jos näin niin kuin käy. Eli tavallaan tähän, miksi sitä nyt sen kutsutaan, onko se niin kuin parempaa johtamista ja sen kautta ihmisten niin kuin osaamisen kehittämistä, vaan mikä se ilmiö, joka pitäisi tässä nyt lähteä tapahtumaan. Mehän kaikki tiedetään, että taloudessa on tiukka ja kaikilla on töissä hirveä kiire ja tähän ei nyt juuri keretä keskittymään, kun tässä menee vähän tiukasti ja on vähän kiire. Vaikka tähän olisi pitänyt keskittyä jo 4 vuotta sitten tai 6 vuotta sitten tai vähintään 2 vuotta sitten. Mutta mä en tuijota nyt kännykkää tämän tunnin aikana. Mä lupaan. No sen verran kiire, ettei muista hengittää. Tekisi mieli huutaa tuohon Ossin. Mä eilen hokasin tämmöisenkin, kun tästä on tutkimustulos vuoden takaa. Queenslandin yliopisto teki globaali mittausta yhden konsulttifirman kanssa, ja siinä oli Suomi mukana tässä vertailussa. Niin suomalaiset luottaa kaikkein vähiten tässä kansainvälisessä vertailussa tekoälyyn. Kaikkein heikoin luottamus tekoälyä kohtaan. Nyt on jännä kysymys. Niin kuin sanoit Ossi, että olisi kannattanut lähteä jo, niin ajattele tätä, että se asia, siis tekoälyhän voi poistaa meiltä epävarmuutta ja epäluottamusta, koska me saadaan enemmän tietoa maailmasta. Nopeammin kuin koskaan ennen. Se poistaa meiltä epävarmuuksia, mutta me ollaan niin epävarmoja, että me ei edes nähdä tätä mahdollisuutta. Ja mitä Jussi, nyt kuulkaa senkin hölösuut, niin minä sanon, että Jussi puhuu nyt. Mä voin puhua vähän ehkä tuo erilaista näkökulmaa, kun Kristiina hienosti puhuu, että me ollaan kaikki vastuussa. Mä olen samaa mieltä. Kuitenkin work goes happy, puhutaan työelämän kontekstista ja organisaatioista, niin itse asiassa mä en ole sitä mieltä, että me ollaan isäntiä, jos ajatellaan laajemmin ihmisiä, vaan kuten Brando sanoi, vei sen sinne teollistumiseen, niin pääasiassa meidän johtaminen kuitenkin on edelleen sitä samaa Taylorismia. Meillä on niin kaksijakoinen jako johtajiin ja ei-johtajiin. Ja johtajilla on aika kohtuuton vaatimus nykyisin, kun pitää olla psykologiaa, pysyä eurot ja toimintatavat ja strategia- ja liiketoimintamallit, ja sen lisäksi ottaa vaikka tekoäly haltuun. Kaikki mahdolliset viime kädessä kaatuu johtajille, missä on vastuu ja viime kädessä valta. Niin se ei oikein ole toimivaa, että me koitetaan sitten nekin asiat pistää johtajille. Mutta kun toi koko kysymys, että ollaanko me orjia vai isäntiä, niin mä ajattelin, että ei pelkästään teknologian kuin työelämän kontekstissa. Mä ajattelen, että edelleen ollaan, ei nyt orjia sanan siinä merkityksessä, mutta se toimijuus, että ihmiset olisi ihmisillä aktiivinen toimijuus. Suurin osa ihmisistä on edelleen johtamisen kohteena sen sijaan, että olisi aktiivisia toimijoita, mihin liittyy vastuun ja vallan hajautuminen. Ja silloin me voidaan Kristiinan tyyliin kaikki ottaa sitä vastuuta ja tehdä, mihin me tarvitaan varmaan tämmöisessä muutoksessa, kun tämä pelkkä teknologian tai teknologia vauhdittaa kaikkea muutosta, minkä äärellä me ollaan, jolloin me tarvitaan siinä mielessä kaikkien aivot ja ideat ja ajatukset siihen, että me onnistutaan tämmöisessä kompleksisuudessa luovimaan. Ja silloin tämä vanha malli, missä meillä on johtajat ja johdettavat, niin edelleen sanon, että liian keskitettyä, liian hierarkista
jotta me pystyttäisiin ottamaan jonkunnäköinen aktiivinen ote sitten vaikka teknologian kehitykseen. Kyllä. What say you? No mä voisin tästä jatkaa sellaista vähän toista orjuuden muotoa, että me Suomena ollaan tuossa, hyvä kun sanoit Jussi tuosta, että me ei oikein luoteta tekoälyyn. Tietysti ihan syynsäkin, miksi siihen ei luoteta, että siellähän on sitä hallusinaatiota aika paljon, mutta Suomi on sillä tavalla hankala maa, että täällä ollaan teknologian vastaisia ja neliraajan jarrutus koskettaa niin kuin moniakin teknologioita ja tietysti mitä itse on enemmän tutkinut, niin robotiikkaa. Ja tämä on oikeastaan semmoinen ikivanha perinne nyt, mitä Suomi noudattaa. Meillä on tällainen, on käynyt tuhansille ja tuhansille ihmisille puhumassa, ja aina kuulen sen kommentin, että kyllä niin kuin tämä inhimillinen kohtaaminen on tärkeää. No juu, on tärkeää kohdata ihminen ihmisenä, mutta on tehtäviä, joissa ei tarvitse kohdata ihmistä. Et musta on väärin, että korkeasti koulutetut sairaanhoitajat työntää tuolla pyykkiä ja pesee sänkyjä, kun tämä olisi just robotin hommaa, jossa ei ole yhtään ihmistä kohdattavana. On se sänky ja on se kärry, missä nyt työnnetään niitä pyykkejä. Se ei ole mitenkään ihmisen kohtaamisesta kyse. Mutta mä kerron pari esimerkkiä tuolta historiasta, että käsien pesu esimerkiksi voitaisiin nähdä tämmöisenä teknologiana, joka edistää hyvinvointia, niin Semmelweis, joka keksi yhtäkkiä, että jos pestään käsiä, niin potilaat eivät sairastu enemmän. Mutta hänen kollegat vastustivat sitä, koska se oli tyhmää semmoinen käsienpesu. Siihen menee aikaa. No nythän me pestään käsiä kuin hullut täällä. Toinen stetoskoopin keksijä Laennec, ja hän halusi tämmöisen stetoskoopin, hän kehitti putken, koska hänestä oli noloa painaa korva naisen rinnoille, kun hän halusi kuunnella sydäntä. Mutta kollegat vastusti. Miksi? Koska inhimillinen kohtaaminen, sehän poistuisi täysin, jos tämmöinen putki laitettaisiin nyt tuohon rinnan ja korvan väliin. Ja nämä on niin kuin tällaisia, mitä meillä nytkin tällä hetkellä koko ajan. Meidän pitäisi miettiä ihan uudestaan se, että miten nämä työt oikein järjestetään, että missä se kaikkein merkityksellisin, eli se inhimillinen kohtaaminen on niin kuin merkityksellistä ja tärkeää, ja missä sitten on sellaisia tehtäviä, joissa ei ole edes sitä inhimillistä kohtaamista. Niin, tämä on nyt mulla ei niin kuin enää, tiedätkö, päässä vaan surisee, kun mä mietin, että minkä takia tämä ei niin kuin mene jakeluun. Nyt loistava puheenvuoro. Ja sitten mä kysyn vastakysymyksen on se, että nyt sä niin kuin romutit mun käsityksen suomalaisista teknologian myönteisenä kansana, koska polkupyörä mun käsittääkseni otettiin niin kuin suuressa mittakaavassa täällä ensimmäisenä käyttöön. Sitten esimerkiksi tietotekniikassa, niin mun mielestä me ollaan tosi edellä käyttöönotossa kaikki uusimmat järjestelmät ja laitteet ja niin edelleen verrattuna esimerkiksi vaikka Saksaan tai muihin Euroopan maihin. Et onkohan toi riippuu nyt vähän kontekstista vai onko sun mielestä toi niinku ihan lävistävää, että Suomi on... Tämä on ihan lävistävä. Totta kai meillä monella on niin kuin montakin kännykkää ja tietokonetta ja kaikkea tällaista näin, mutta se ei nyt välttämättä kerro sitten siitä isosta kuvasta, että esimerkiksi tuottavuus on mennyt Suomessa alaspäin vuodesta 2008. Ja siinä on suuri osa siitä, että ei osata hyödyntää teknologiaa niissä tehtävissä, jotka parantaisi ihmisen selkänahasta, ei voida repiä sitä tuottavuutta. Vastasit juuri Happy Workerin kysymykseen, joka on tässä kuvaruudussa. No niin. Eli miksi? Eli toisin sanoen sun vastaus tähän kysymykseen on, että me ollaan teknologian vastaisia eikä ole otettu niin kuin järkevästi käyttöön näitä apuvälineitä. Se on ilman muuta mun vastaus. Ja nyt on myös todettu, että muun muassa tekoäly ei paranna tuottavuutta kovin paljon. Se ei kerro tekoälystä, se kertoo osaamisesta. Ja tässä on joku suuri semmoinen osaamisen vallankumous ja asennemaailman vallankumous, mikä pitäisi tehdä, jotta me saataisiin hyöty irti näistä teknologioista. Erittäin hyvä, Kristiina. Mä kävin tänään tekoälyn kanssa keskustelun tästä aiheesta, että kun kaikki oikeastaan lähtee ihmiskuvasta ihmisten välillä, niin nyt pitäisi oikeasti pysähtyä, että mikä on sun tekoälykuva. Mä tykkään tästä jauhat ja vellit erottelusta nyt ihan älyttömästi, Kristiina. Mä oon ihan nyt fani tästä, että
mikä on kohtaamista, inhimillistä kohtaamista, mikä ei. Niin toi ylipäänsä ihan toikin kysymys jo sietäisi aika pitkää pysähtymistä. Kyllä. Mä jäin pohtiin, että tämä jotenkin yllätti mutkin, että ollaanko me oikeasti, me ei olekaan nyt vauhdikkaita omaksumaan uutta teknologiaa. Hyvä pointti, kysyin, mitä ChatGPT asiasta on mieltä, ja sieltä tuli hyvä pointti, että riskinottokyky Suomessa voi olla vähän pieni, että jotenkin ollaanko me kuitenkin kansakuntana vähän varovaisia, että pitäisi tietää, siinä mielessä olla, kun me ollaan koulutettu kansa, että me osataan, ymmärretään ja ollaan kontrollissa, niin sitten kun me ollaankin niin vauhdikkaasti muuttuvassa kompleksisessa ympäristössä, missä pitäisi mennä, vaikka ei olla varmoja lopputuloksesta, että onko siinä sitten joku tämmöinen kulttuurinen ominaispiirre, mikä jarruttaa sitten teknologian omaksumista vaikka, ja sitä, että voi olla, että jos tämä menee ihan pieleen, tai tämä ei menekään niin kuin mä luulin, että onko mä nyt sitten huono työntekijä, kun mä teenkin tämmöisen huonon valinnan, tai me tehtiin huono valinta. Kyllä, kyllä. Toi liittyy, Jussi, tosi suoraan tällaiseen käsitteeseen kuin kasvun kulttuuri. Siis ihminenhän ei opi polkemaan polkupyörällä, ellei se kaadu ainakin 3-4 kertaa. Eli virheitä sattuu. Nyt meillä on jostain syystä, mä uskallan väittää, että tämä liittyy peruskouluun myös. Tämä liittyy meidän kasvatukseen, monenlaisiin asioihin, meidän arvomaailmoihin, niin meillä on tämmöinen virheitä kaihteleva, me kaihdetaan sitä häpeän tunnetta, kun me tehdään moka. Ja AI:n oppiminen ja omaksuminen vaatii ison kasan virheitä ennen kuin se alkaa sujumaan ihan yhtä lailla. Ja uuden teknologia, oli se mitä vaan. Niin meillä on jostain syystä, me ollaan kasvettu vinoon tässä. Mä kans vertailen, Kristiina, tätä kansainvälistä, mulla on siitä kans dataa, niin Saksa on meitä edellä, muistaakseni tekoälyn käyttöönotossa. Ruotsi on meitä vähän jäljessä. Tämä on muuten semmoinen ihan pieni valonpilkahdus. He on vähän ilmeisesti takamatkalla. Hurraa! Onhan se juhlan aihe, että ruotsalaiset häviää. Torille. Mutta tämä on tämä teknologiavastaisuus tai siihen hitaasti lähteminen, niin mä niin kuin mietin, että mikä siinä on niin kuin se juurisyy. Että onko se juurisyy siinä, että meillä tehdään niin kuin yritysten, organisaatioiden ja valtiollisilla strategioita niin kuin samalla tavalla, mitä niitä on junnattu niin kuin aina. Samat porukat niin kuin tekee sitä ja Kyllä. sieltä tulee se, että tehdään nyt varmuuden vuoksi näin, kun on aina ennenkin tehty. Ne on niin kuin karrikoituna. Eli tavallaan, jos on ajatellaan oikeasti... Onko toi edes karrikointia? No, osittain on, osittain ei. Jos ajatellaan ihmisiä töissä, niin kyllä se nyt kuitenkin strategia, mikä on, ja sen jälkeen johdon operatiiviset niin kuin ohjeistukset tai päätökset linjaa sitä, että mitä sä niin kuin teet. Ja suurimmalle osalle on aivan niin kuin hullua niin kuin mainostaa tai kehoittaa, että tee tota, oo luova ja tee sitä ja tee tätä, kun se paikka on siinä duunissa jossakin tylsässä hommassa tai kivassakin hommassa. Sinnehän sitä pitäisi tulla ja on kanssa tätä tuottavuuden niin kuin flättiä tilannetta mietitty ja jopa tutkittukin ja kyllähän me on löydetty semmoisia tuloksia selvästi, että hyvä johtamistyö selkeästi on yhteydessä kannattavuuteen, joka tietysti on sitten tuottavuuden niin kuin yksi kulma, että se lähtee niin kuin nousemaan ja sitten tämä, mitä Jussi totesi, että on kauhean hierarkia, niin just sen tyyppinen johtaminenhan ei ole sitä, vaan se säilyttää sitä entistä, ja kun muut menee ohi, niin muut menee ohi, ja me säilytään niin kuin ennallaan. Tässä olisi tavallaan niin kuin kokonaisvaltaisesti niin kuin johtamistyö, ihan strategiasta lähtien niin kuin freesaustalkoot pitäisi niin kuin pitää, ja sen seurauksena sitten me saataisiin niin kuin tekoälyllekin ja uusille muille teknologioille niin kuin paremmin tilaa niin kuin olla ja kasvaa ja kehittyä ja tukea sitten Oy Suomi AB:n niin kuin kasvua. Joo, ja Eli meitä vaivaa herran pelko ja häpeän kulttuuri. Niinkö? En tiedä, onko se herran pelko vai kun mä mietin niin kuin meidän tai identiteettiä, ollaan me se tietotyöläisiä tai ei-tietotyöläisiä, mutta koulutettuja se, että kun viime aikoina mä oon enemmän käyttänyt niin kuin asiakkaiden kanssa semmoista sanotusta, kun jotenkin ollaan niin varovaisia just kokeilemisessa tai uudistamisessa, että ei se ole niin vakavaa. Niin mä ihmettelin vähän, että miksi se on niin vakavaa töissä, niin se on vakavaa, koska se on ollut vakavaa. Asiantuntija on tiennyt ja kyennyt tekemään sen suunnitelman ja strategian ja näkemyksen, ja sitten se on se aukoton, monimutkainen
hieno ajatus, jota me lähdetään toteuttaa. Nyt kun me ei olekaan siinä enää predict and control maailmassa, vaan meidän pitäisi täällä jotenkin luovia ei-tietämisessä ja epämääräisyydessä, niin se haastaa sitä ajatusta, että millainen on hyvä työntekijä, hyvä asiantuntija, hyvä ammattilainen. Kyllä. Tässä voi olla Miten? myös sellainen itseluottamuskysymys, että mä oon suuri oopperan fani ja rakastaja ja siellä on joitakin aika useakin sellainen laulaja, joka ei ole voinut menestyä kotimaassa ennen kuin se on breikannut ulkomailla. Ja Mm, tämä on sellainen, että meidän pitäisi niin kuin pystyä, ei pelkästään taiteilijoiden, mutta myös yritysten niin kutsusti breikkaamaan, antamaan se pohja ja mahdollisuus lähteä vaikka sinne ulkomaille jo tässä kotimaassa, eikä niin, että täytyy kiertää koko Eurooppa ennen kuin tulee kansallisopera ensimmäinen tehtävä. Niin meillähän mietin sitä, että kuinka paljon puhuttiin esimerkiksi Siilo AI:sta ennen kuin se myytiin USAhan. Ei niin paljon kuin siitä puhutaan nyt, kun se on myyty sinne. joo. Nyt ollaan onnellisia, ja minäkin olen onnellinen tietysti, että ne on saanut kivasti rahaa nämä omistajat ja saaneet niin sellaisen pohjan sille yritykselle, että se voi kasvaa ja tulla kansainvälisesti vaikuttava, mutta silti se on Suomesta poissa. Ja nyt me ollaan jotenkin, me suitsutetaan sitä tietysti aiheesta, mutta ymmärrätte mitä tarkoitan, että se kertoo myös siitä, että yritys ei kasva Suomessa. Taikka sitten se bassolaulaja ei kasva Suomessa, vaan sen pitää No mennä se johtuu, muualle joo. kasvamaan. Ja siinä on myös rahoitusinstrumentti ongelma, että täällä ei ole riittävän paljon, niin kuin, täällä on vaan niin kuin, siemen- ja alkukierrosten rahoitus niin kuin kunnossa täällä, niin kuin, että se johtuu siitäkin. Mutta osaako joku vastata tähän kysymykseen, kun tuli chatissa, että onko jotain tilastotietoa, että kuinka paljon suomalaisia, kuinka iso osa suomalaisista hyödyntää tekoälytystyössään? Tämmöinen kysymys tuli. Barando. Mulla oli eilen hyvä keskustelu ihmisen kanssa, joka oli puhumassa tekoälystä useamman 100 ihmisen edessä, niin sen otannan mukaan 20% alkaisi olla niin kuin about aktiivisia, jollain lailla jo menossa mukana. Mitä Kristiina? 20. 20%, joo. Aika vähän. No veikkaisin, että toi pitää aika hyvin paikkansa, koska mä taas olin puhumassa tuonne Pohjois-Karjalaan, ja siellä oli, mitähän siellä oli, joku 160 kuulijaa, ja siellä oli yksi ainoa tämmöinen polli, joka oli sitten, että kuinka moni käyttää sitten jo, niin kyllä se oli alle 40%, ja sitten niin oli sellaisia myös mukana, jotka ei edes kokeillut koskaan. Tässä olisi semmoinen jopa kansanliikkeen paikka ehkä. Nimenomaan, just näin. Perustetaan Kristiina välittömästi puolue tähän näin. Ja ihan kiinnostava data on sekin, että nopeasti kasvavat maat luottaa eniten tekoälyyn. Niin. Mikä yhtälö siinä on? Jos me kaivataan kasvua, niin mitä me nyt odotellaan? Niin. Joo. Tuossa oli, joku sanoi näin hirveän hyvin, että tekoäly ei vie työpaikkaansi, mutta se ihminen, joka käyttää tekoälyä viisaasti, niin se kyllä vie sitten sinun työpaikkasi. Oli näin. Mä olin vähän järkyttynyt semmoisesta tekoälyn ominaisuudesta, kun kokeilin kirjoittamani tekstiä tai kirjaa, rupesin kääntämään tekoälyllä suomesta englanniksi ja sitten se käänsi aika nopeasti, aika kivasti siinä yhtä lukua ja sitten mä jotenkin ajattelin, että mitä jos mä annan sille tämmöisen promptin, että voisitko kirjoittaa tämän niin kuin Malcolm, toi mikä tämä on tämä? Gladwell. Niin, Gladwell. Että kirjoita Malcolm Gladwell-styliin täällä. Sitten mä olin silleen, että oi helvetti. Oho. Että tostahan tuli, että nämähän on vielä kirkkaammin nämä ajatukset ilmastu. Eikä siinä mennyt mikään pieleen eikä hallusinaatioihin, vaan se oli kaikki aivan. Sitten mun tuli ihan hirveä krapula. Ihan hirveä huono fiilis siitä, että mutta mikäs tää niinku, että enhän mä nyt voi tällä tavalla. Juuri näin. Ja nyt sitten Simo vielä itse laitat sinne oman mustetahran sekaan. Niin. Mä tein saman eilen, itse asiassa David Bowen mä promptasin David Bowen kannustamana äärimmäisyyksiin, ja tekoäly teki ihan todella hyvää jälkeä. Kyllä. Yksi mun asiakas, kun hän tekee paljon sopimuksia, niin hän käyttää kaikki sopimukset ensin tekoälylle ja muokkaa tämä vaativaan muotoon. Ja se on, että aina tulee niin kuin teräviä sopimuksia. Vaativaan muotoon. Niin. Just näin, vaativaan muotoon. Tai sitten voi sanoa esimerkiksi tekoälylle, kun se on vastannut sen ensimmäisen geneerisen, niin sano tekoälylle, että
Tämä oli ykköstason vastaus. Nyt haluan kakkostason vastauksen. Nosta tasoa. Mm. Juuri tuo sama ajattelu. Ja Hei, sitten ootteko te, nostaa kolmosen. ootteko kuullut, kun mä viittaan, Kristiina, mitä sä sanoit aikaisemmin tässä, että niin kuin tavallaan siis, että jos sä puhut kiltisti tekoälylle, niin sitten sä puhut niin kuin tavallaan tämä taso. Mutta luitteko te, kun oli joku artikkeli siitä, että jos sä puhut kauniisti tekoälylle ja hankit informaatiota, niin sä saat niin kuin luotettavampaa ja syvempää dataa, kun sä oot kauniisti pyytänyt sitä tekoälyltä. Joo, en tiedä tuosta, että tekoäly vastaa aina sitten sillä kyvykkyydellä, mikä sillä on, mutta mikä on aivan varma on se, että jos me puhutaan kauniisti sille tekoälylle, me samalla opetetaan sitä, että millä Niinpä, tavalla ihmisen kanssa vuorovaikutetaan. kyllä. Ja se on mun mielestä arvokasta. Eikä kiittäkää aina niistä hyvistä vastauksista. Että se on Joo. yksi sana kiitos ja silloin siihen tulee sisäistyy se, että tämä kiittäminen on hyvä juttu. Siinä ilmeisesti tuossa artikkelissa, jos mä oikein muistan, niin siinä puhuttiin siitä, että just nämä kohtelias kielimuoto ikään kuin johtaa sitä etsimään myöskin erilaisista datakannoista sit sitä tietoa, ja usein se kohteliaisuus ja sitten se syvempi tieto myös jotenkin näyttävät kulkevan käsi kädessä. Tämä on sellainen mielenkiintoinen, jos miettii sitä inhimilliseltä kannalta. Ekan kerran, kun tekoäly sanoi jotain kauniisti ja sitten sanoi, että kiitos, olipa kiva vastaus, kun tavallaan joku rationaalinen insinöörimieli sanoi, että mitä järkeä mun tommosia puhua, kun se ei tarvii Se on kone. Mutta sitten se on kone, ei sille tarvii, mutta sitten kun tarvii se tai ei, niin miksi mä en tekisi niin? Onko se jostain pois, että mä kommunikoin sillä tavalla, mikä musta tuntuu hyvältä, että on se sitten ihminen tai ei tai jotain muuta, niin mä voin silti käyttäytyä kuin ihminen, vaikka mä käyttäydynkin koneiden kanssa. Niin ei hyvyys tarkoita sitä, että sä leikkaat palan itsestäsi ja annat toiselle. Säilytän sen ihmisyyden siinä. Tämä on hei semmoista keskustelua nyt, että jos me ajatellaan tämän asian edistämistä, niin tämä sama pitäisi ensi maanantai-aamuna tiimipalverissa käydä jokaisessa tiimissä, työryhmässä tai vastaavassa Suomessa ja niin kuin keskustella ja tuoda ideoita ja vinkkejä näinhän tämä lähtisi eteenpäin. Maanantaisihan usein johtoryhmät kokoontuu, niin mä jotenkin heitän tuon saman 20% veikkauksen, että 20% pohditaan tekoälyn edistämistä ja 80% luennoidaan toinen toisillemme niitä numeroita, jotka jokainen osaa lukea ilman luentoa. Ja kunhan me levitetään, että se jää vaan sinne johtoryhmään, joka keskustelee, vaan niin kuin sanoit, että kaikissa tiimeissä pitäisi keskustella, ja en mä tiedä, ollaanko me sitten kuitenkin ei niin kollektiivinen kulttuuri, että individualistinen, että johto sitten miettii ja jakaa sen sitten yksilöille tai jonkun KPI-prosessin kautta jokaiselle tavoitteet ottaa tekoäly haltuun, että ollaanko me kuin hyviä sitten toimimaan laumana ja tiiminä ja nimenomaan tämmöisessä kehkeytyvässä keskustelussa, minkä äärellä me ollaan, että me sieltä saataisiin sitä kaikenlaista kyvykkyyttä. Jotkut on tehnyt niitä jo vähän kaikissa tiimeissä, rupeaa olemaan ihmisiä, jotka on tähän tutustunut ja sitten voidaan sen päälle rakentaa sen sijaan, että me koitetaan se keskittää ja joku sitten kertoo, miten tämä homma otetaan haltuun, niin siinä mielessä mä uskon tämmöiseen hajautettuun malliin, mikä auttaa ehkä luovimaan paremmin uusiin Haluaako joku malleihin. kommentoida Hannan kommenttia, mikä tässä ruudussa on? No ihan 100% samaa mieltä. Mä käyn päivittäin, mulla on oikeasti vähän liikaakin keskustelua tekoälyn kanssa ja useiden tekoälyjen kanssa. Mä tutkin niitä ja yritän valjastaa niitä yhä enemmän käyttöön myös muille organisaatioille. Toi on tarkalleen oma havainto. Mun kyky ajatella on kehittynyt vuodessa. On tullut kirkkautta, on tullut sellaista tiettyä terävyyttä siihen viestintään, aivan uskomatonta, vaan juttelemalla koneen kanssa, koodin kanssa. Wow! No tässä on sitten konkreettisempi ikään kuin, että ajattelun kehittyminen oli yksi juttu, mutta sitten tässä on myös hieno tämmöinen käytännön esimerkki, että niin kuin vähän ehkä astetta yksinkertaisempi taso. Ja mun mielestä ihan hyvä vinkki, eikö vaan? Ja lisää, hei, hyvät kuulijat, niin laittakaa, ja katsojat, niin laittakaa, jos teillä on konkreettisia esimerkkejä siitä, että
että miten tekoälyä olette hyödyntänyt, niin tämähän voisi olla aika hyvä, kun tähän nauhoitetaan, niin tämähän niin kuin Ossin toiveiden mukaisesti, niin voidaan sitten esittää tämä videotallenne erilaisissa tiimeissä sitten, jos me halutaan edistää tämän asian kehittymistä, niin kannetaan kaikki kortemme kekoon nyt sitten. No mulle on kyllä, nyt kun tämä on niin uutta, nämä isot käyttäytymis- ja toimintamallit, niin en mä olisi ilman sitä, että mä olisin voinut keskustella tekoälyn kanssa, niin päässyt siitä pitkään, koska siitä ei ole vielä juurikaan tutkimusta. Joissain yliopistoissa on, mutta se on alussa. Sitä eivät vielä ainakaan nämä isot teknologiajätit sano, että he niin tekisivät sitä, paitsi Waymo ja Tesla, mutta Microsoft on jo ilmoittanut, että he niin kuin nyt tutkii tätä näin, että miten sitä voisi käyttää, mutta veikkaan, että sielläkin se on jo jollakin tasolla käytössä ja kun se on niin uutta, että Suomesta ei löytynyt yhtään keskustelukumppania tähän aiheeseen, niin tekoäly oli oikein hyvä, tai siis on edelleen hyvä keskustelukumppani. Et eilen kävin ensimmäisen tämmöisen ministeriökeskustelun tästä aiheesta, että vähitellen tämä sitten ymmärretään. Toivon vaan, että tämä neliraajan jarrutus ei liity tähän näin, koska ihan niin kuin ne isot kielimallit yllätti meidät vähän niin kuin housut kintuissa, että ei me tiedetty, että tämmöinen tulee. Niin mä nyt todella toivon, että kun tämä on kuitenkin sitten potenssiin 168, niin nämä isot käyttäytymis- ja toimintamallit, eli Large Behavior Models ja Large Action Models on nyt, mutta se Large Behavior Models on niinku se iso otsikko sille, jos joku haluaa googlata, niin ne kuitenkin muuttaa sitä niin paljon, kun päästään siihen vaikuttamaan ja ennakoimaan ihmisen käyttäytymistä ja tekoja, niin se muuttaa niin paljon asioita, että nyt mä haluan, että Suomi tietää tästä. Erittäin hyvä, Kristiina. Ja sitten samaan aikaan puhutaan tästä agista, seuraava taso tekoälyssä. Eli se on sitten ylittää laaja-alaisesti ihmisen kyvyt, ajattelun kyvyt. Aivan. Nythän tietyillä pistealueilla tekoäly jo todistetusti ylittää tohtorin niin kuin älykkyysosamäärä. Edelleen silti me tilataan vain pikkujoulutervehdyksiä tekoälyltä. Niin. Tämä on vähän niin kuin Hantti hommissa tämä kaveri. Joo. Minulla tuli yksi kulma mieleen tuosta kysymyksestä, olemmeko orjia vai isäntiä, et sekin voi aika monella riippua siitä, missä ympäristössä, minkälaisten ihmisten ympäröimänä ollaan, eli siitä lähikulttuurista. Nyt kun mä katon kun Hanna ja Kati ja Mirka on kommentoinut tuolta innostuneesti ja kaikkia hyviä kokemuksia, niin jos meidän se narratiivi on semmoinen, että vitsi mitä mahdollisuuksia, ollaan uteliaita ja muuta, niin siitä on helppo innostua. Siellä on mahdollisuuksia, varmaan siellä on myös uhkia ja muuta, mutta jos me jäädään semmoiseen voivotteluun ja pelkoon ja uhriutumiseen ja kauhisteluun, niin se tarttuu myös ihmisiin, jolloin sitten me ollaan kuitenkin sit sen ryhmäkäyttäytymisen tai ryhmän tuotteita, niin silloin yksi kulma tätä, että ollaanko isäntiä vai orjia on, että onko meillä ympäristö, missä me otetaan semmoinen toimijuus ja isännyys tähän hommaan sen jonkun positiivisen uteliaisuuden kautta. Niin, no jos ei ole kauheasti toimijuutta ja semmoista niin kuin aloitteellisuutta tai proaktiivisuutta oman elämänsä suhteen, niin silloinhan voisi sanoa, että on oman elämänsä orja. Just näin. Algoritmin orja tai jotain. Kyllä. Tai hierarkian töissä. Tai hierarkian. Juuri näin. Mulla olisi yksi inspiroiva kysymys, jonka jokainen voisi heittää tekoälylle. Pohdiskella vähän aikaa syvällisesti. Et kysy tekoälyltä, että mitä se voisi tehdä, että sä voisit olla enemmän ihminen. Olla enemmän ihminen. Ihminen. Niin, miten sinä voisit tekoäly auttaa minua olemaan enemmän ihminen? En tiedä, uskaltaako tollasta kysyä. Jos pitää muuttaa omaa käyttäytymistään niin paljon ehkä. Okei. Ja asennetta voi kamala sentää. Vai No tarviiko, vai onko sekin nyt- ihmistä, että me käyttäydytään välillä typerästi ja huonosti ja kaikkea muuta, että sehän on ihmisyyttä. Ei me olla On. täydellisiä, eikä työelämässä pitäisi olla sellaista vaatimustakaan, että meidän pitää aina toimia oikein ja rationaalisesti ja empaattisesti hyvin, kun me ollaan ihmisiä. Joo. Toi on kyllä syvän filosofinen kysymys tietenkin, että no voiko tehdä sit paremmin, olla epätäydellinen ja haavoittuvainen. Autenttinen. Niin voi olla, kyllä siitäkin varmaan voi kehittyä ja tulla autenttisemmaksi. Ja varmaan inhimillistä olla välillä epäautenttinen.
Sitäkin. Aina kaikessa on tietenkin jokainen sääntö sisältää poikkeuksen, mutta kuinka tilastollisesti todennäköinen se on toinen asia. Mutta hei, tähän Brandon puheenvuoroon, niin tässä on tämä, että mihinkään kovin henkilökohtaiseen en käytä tekoälyä, toteaa Ursula. Eli onhan tässä nämä, mä oon paljon kuullut tekoälyn suhteen, että joo, että sehän on niinku tietosuojakysymys, että ethän sä nyt voi johonkin tämmöiseen niinku, ja näin. Miten te ajattelette, mitä te siitä ajattelette? Tietosuojasta, niinkö? No ylipäänsä, että kun Brando sanoi, että kysy, miten mä voin olla parempi ihminen tekoälyltä, ja sitten taas joku toinen sanoi, että en mä nyt mitään henkilökohtaista tekoälyltä kysy. Mutta kuinka moni, mäpä kysyn nyt, että kuinka moni, että jos on joku vaiva, joka on tullut, ja on vähän epävarma, että onko se, pitääkö nyt mennä lääkäriin, että oletteko te googlannut sitä? Silloinhan te olette jo tekoälyltä kysynyt sitä hyvin henkilökohtaista asiaa, että Hyvä kysymys. Hieno. niin. Hyvä, Kristiina. Muistutus, kyllä. Googlataan. Mutta hei, palaan tuohon Kristinan toteamukseen, että eka ministeri oli niin kuin listalla, ministeriö. Ja Joo. kuvastaako tämä nyt sun silmissä sitä, että meillä niin kuin valtiolliset toimijat tuolla tasolla ovat nyt eräämässä? Vai oletko tietoinen, että siellä on jo aikaisemmin niin kuin tehty? Koska mä edelleenkin etsin sitä, että työelämässä muutokset lähtee niin kuin yksi yritys kerrallaan, jostain sitä pitää tulla sitä inputtia. Tietysti mediassa tätä asiaa on paljon mutta mitä tämä meidän ministeriötaso, onko sieltä toivoa? Joo, mitäköhän tuo vastaisi, kun pitäisi oikeastaan vastata, niin tällä tavalla laittaisi toisaalta ja toisaalta vastaus, mikä on aina maailman tylsin vastaus. Mutta mä olin LVM:ssä ja siellä kyllä kuulin sit heidän hankkeistaan muutenkin, esimerkiksi isojen kielimallien suhteen, digitaalinen kaksonen, kaikki nämä asiat on niin kuin siellä pöydällä ja tapetilla ja yritetään tehdä ja päästä eteenpäin. Ja LVM on mun mielestä aina ollut hirveän hyvä ministeriö, tällä tavalla edistyksellinen. Mutta sitten niin mitenkä muualla, niin tunnen jonkun verran sitten, mitä VM:ssä tehdään tämän tiedon ja digitalisaation esteiden purkamisen osalta, että siellähän on hanke käynnissä. Että kyllä tämä tilanne ei ole meidän ministeriöiden kohdalta ihan toivoton, jos nyt ajattelee ihan tältä kantilta, mutta nyt siihen kritiikkiin en lähde tässä tilaisuudessa ollenkaan, mutta että totean, että hyviä asioita tapahtuu. Joo, ihan hyvä, koska mä niin kun, jos ajatellaan tätä suhteessa tähän tuottavuuskehitykseen, niin jokaisen yrityksen pitää niitä päätöksiä tehdä tai organisaation. Ei ne tule niin kuin, vaikka kuinka olisi innokkaita ihmisiä siellä rivissä, niin ne tulee niiden päätösten kanssa. Ja tämä sun esimerkki tästä sänkyjen petaamisesta suhteessa nyt esimerkiksi meidän kovasti aliresurssoitu hyvinvointialueen järjestelmä, että kun siellä on muutama miljardi vuodessa paukkuu turskaa ja aika monta miljardia menee muutenkin, niin siellähän pitäisi tehdä niin kuin päätöksiä, että tähän niin kuin mennään ja tähän mennään niin kuin nopeasti. Joo, mutta kuule, kun tämä on niin tällaista, että esimerkiksi Suomen on rakennettu nopeassa tahdissa, muistaakseni nyt 13 uutta sairaalaa, sinne on mennyt kymmeniä miljardia rahaa näihin uusiin rakennuksiin, ja sitten niidenhän pitäisi olla optimoituja esimerkiksi just tällaiselle sisäiselle robottiliikenteelle, joka kuljettaisi ne pyykit ja lakanat ja pesisi ne sängyt ja kaikkea tämmöistä näin. Mutta vain 2 on optimoitu. Ja 1 on sellainen, joka on jopa niin kuin tehnyt mahdottomaksi tällaisen logistiikan. Ja he jopa kehu sillä, että niin kuin ei meidän varastossa voida niitä robotteja käyttää. Ja mä kysyn, no miksi ei voi käyttää? No se on suunniteltu sellaiseksi, että se ihminen vaan voi käydä siellä varastossa. Ja varastohommat on just niitä robottien hommia eikä sairaanhoitajien hommia. Niin taas vaan niin kuin, että äly hoi. Mm-hmm. Jotenkin vetää hiljaiseksi. Ihan hiljaisesti, kun jokainen ihminen Suomessa pitäisi hoitaa, niin ei tällä menolla ei hoideta. Vuonna 2040 niin 90 määrä on noin 150 000. 150 000. Ja hoitajien määrä ei tule tästä kasvamaan. Ja teknologian kohdalta on tämä neliraajajarrutus, niin en mä tiedä, miten sitten ne 90. No niitä hoitaa 60 lapset kotona. No niin, no sehän se. Niin. Sehän se.
Jotenkin tulee Niin, sellainen olo, että tuossa on niin kuin Kristiina tehty vähän näköalattomasti päätöksiä, että ei kyllä. ole ollenkaan nähty, että mihin maailma on menossa, että jännittävää kyllä suunnittelu jollain tavalla, ikään kuin menneisyyttä vasten, että näin on Niin. aina tehty, tässä tulee tämä teema, ja samaan aikaan maailma on valtavassa kehityskiihdytyksessä, niin nyt täytyy Niin. ottaa se tulevaisuus ihan oikeasti niin kuin kaikkiin käsiin ja lähteä sitä vasten suunnittelemaan. Mm. Mä Hei, te, sanokaa, niin anteeksi, sano vaan. että onko naivia vaan luottaa siihen, että onneksi tämä teknologia kehittyy ja samaten kaupallisesti niin nopeasti, että kyllä se sitten, kun jos nyt sähköautoihin vaikka vertaa, että olisihan niitä kannattanut ja voinut käyttää jo kauan, mutta siinä vaiheessa, kun se oli taloudellisesti järkevää, niin aika moni on ruvennut niitä ostamaan. Niin samalla, että kun sitten roboteista rupeaa tulemaan niin tavallaan, onhan ne nyt varmaan jo, jos tarkkaan miettii, mutta sitten että kun mietitään vähän pidemmällä perspektiivillä, että meneekö meillä nyt muutama vuosi vai 5 vuotta vai 10 vuotta, niin ehkä no 40-lukukin tulee aika äkkiä. Mutta jotenkin Todella. mä vähän luotan siihen, että kyllä tämä nyt kehitys globaalisti menee niin vauhdilla, että kyllä me ne otetaan sitten käyttöön, kun sen aika on. Ei ehkä ihan ensimmäisenä, mutta sitten otetaan nyt kuitenkin. Joo. Mä en kyllä voi yhtyä sun luottamukseen, että kun mä oon nyt tätä työtä tehnyt 15 vuotta, ja niin sellaisiakin ratkaisuja, jotka on jo niitä alhaalla roikkuvia hedelmiä, eli on hintatasoltaan alhaisia ja toimivuudeltaan huippuluokkaa, niitäkään ei ole otettu käyttöön, niin tämä luottamus ei ole minun kohdalta nyt niin korkea. Mä kysyn tekoälyltä sitten myöhemmin, että kuinka korkea luottamustaso mulla on. Mutta... Hei, sano neuvoja meille, tai tavallaan se on hienoa, että on just niitä, jotka siellä sit on ensimmäisenä unilukkarina herättelemässä ja viemässä ja näyttämässä, että tämä on mahdollista ja muuta, mutta sitten me, jotka ei olla siellä sit noin edellä teknologiassa, niin miten me voidaan tukea taas sitä valmiutta sitten, että sitten voidaan, te pystytte näyttämään, että okei, näin se temppu tehdään. Joo, no kaikkein mun mielestä nyt se kysymys, mikä oli tuossa alussa jo, että mitkä on ihmisen töitä ja mitkä on koneen töitä. Että alkaisi, koska se on niinku uutta, että se ei ole enää vaan se, että on se joku CNC-kone, joka raksuttaa joku konepajan nurkassa, vaan että nyt sitä teknologiaa on niinku erilaisiin tehtäviin, kun tässäkin ollaan kuultu, mihin me käytetään tekoälyä tällä hetkellä, mutta myös fyysisessä maailmassa. Niin haastettaisiin johtajia, päättäjiä kaikkia miettimään uudestaan tämä työnjako. Ei tarvitse puhua siitä, että nyt robotti korvaa ihmisen, mutta se voi tehdä joitain tehtäviä, jotta se ihminen voi sitten paremmin suorittaa sitä merkityksellisempää tehtävää. Tämä on ehkä minusta se viesti. Joo, helppo ostaa. Samaa mieltä. Joo, munkin mielestä toi on. Ja tämä on niin kuin siis mikä tässä on niin kuin järkyttävää, että kun toi ajatushan ei ole mitään rakettitiedettä, niin kuin, että miksi mä kuulen tästä nyt ensimmäistä kertaa. Kiitos Kristiina, Olisit kiitos. soittanut mulle, Simo, niin olisit Niin, olisi Niin. pitänyt. Olisi pitänyt. Tämä on mun mielestä siis tämä on ihan paras tämän päivän anti oikeasti, toi yksinkertainen toteamus, että niin kuin, miksei niin kuin jonkun tehtävän kuvan sisällä voida tehdä tuota jauho- ja velli-erottelua, että mikä näistä sitä nimenomaan se sun ydin oli tämä inhimillinen kontakti, että mikä se missä sitä tarvitaan. Mun mielestä se Niin. oli hieno rajaus siinä hommassa. Mä mietin hei yhtä ihan vähän, niin kuin vähän toiseen suuntaan semmoista, kun nämä dikotomiat ja tämmöiset niin kuin kuplautumiset on lisääntynyt ja on fake news ja on tunne vastaan tiede ja niin edelleen, niin miten tekoäly tähän jotenkin, siis että onko se, meneekö sielläkin jauhot ja vellit sekaisin vai voiko vain niin kuin tekoälyyn luottaa paremmin kuin ihmisiin tässä suhteessa? Niin, toi on kiinnostava kysymys, koska tästä ei mene pitkää aikaa, kun sä voit, Simo, kloonata itsesi niin, että sä oot avattareina samaan aikaan vaikka 20 webinaarissa. Ja vedät ihan samalla tavalla kuin nyt tässä näin. Ja me ei voida ymmärtää, että tämä onkin klooni Simo, joka on tässä. Ja tästä Ai. ensimmäinen askel on nyt nuo äänikirjat, jonne on tullut nämä tekoälylukijat. Ja mun suosikkilukija on tämmöinen ruotsalainen Stefan Sauk, joka on todella niin kuin eläväinen lukija ja äänenpainoja ja rytmin vaihtelua ja ihan mitä vaan voit sanoa näyttelijä, mitä hyvä näyttelijä osaa tehdä, niin hän tekee
Ja sitten mä ajattelin, että ei, kun siellä nyt on tekoäly Stefan on siellä, niin mä ajattelin, että ei varmasti. Mutta se oli ihan yhtä hyvä kuin se aito Niin. Stefan. Niin kyllä tämä vaan on sellainen, että toi kysymys on kyllä semmoinen tärkeä, että se välttämättä sitten ei olekaan deep fake, vaan se on vaan semmoinen, että ihminen voi kloonata itsensä moneen paikkaan, silloin kun on suosittu juontaja, niin kuin sinä esimerkiksi. Näin. Sitten yksi lähestymiskulma tähän on se, että mä huomaan varmistavani tekoälyltä, että onko mun ajattelu harhaista. Tulee heti 5 ajatusharhaa, jotka se nimeää jossain mun väittämässä, että mieti vielä näistä kulmista. Eli tämä ihmisyyden, niin kun ihmisyydessä olevat erilaiset vinoumat, joita meillä on kaikilla, niin me saadaan itsemme myös kiinni näistä, jolloin se auttaa meitä tekemään viisampia päätöksiä. Kyllä mä sanon ihan suoraan, että johtoryhmä, joka ei hyödynnä tekoälyä ensi vuonna, ei täyttä ymmärrystä vailla. Anteeksi. Mietin, että voiko, että jos meillä on riittävästi luottamusta toki tekoälyyn, että siellä ei ole jotain agendaa taustalla, joka on jollekin riiteryhmälle haitaksi, että voiko se sitä auttaa synnyttää, just kun puhuit dikotomiasta, on se sitten vaikka johtotyöntekijät tai toimittaja, tilaaja tai mikä se onkaan, että onko sitten tekoäly kuitenkin se neutraali osapuoli, mistä me jossain määrin voidaan vähän niin kuin katsoa, että mikä on totta. Sanoin tämän fake newsin, että päästäänkö me paremmin sen äärelle, että mikä on meidän tilanne, ymmärrys tai käsitys tästä kompleksisesta todellisuudesta, että sit teknologian avulla, kun läpinäkyvyyshän, kaikki data olisi kaikella, nyt sitä koitetaan toki ohjata jollain tavalla manipuloiden, mutta sitten että pystytään vaikka tekoälystä tai ylipäänsä täältä saamaankin teknologisia työkaluja, jotka meitä auttaa paremmin ymmärtämään, missä ollaan, mikä on totta, mitkä on vaihtoehdot. Tietenkin noissa Pääsemään dikotomioissa, kiinni asioihin niin kuin siihen todellisuuteen syvemmin. sano Brando, kun musta tuntuu, että sä oot niin kuin, nyt tosi, päättelen, että oot tosi paljon tehnyt tätä, niin eikö nämä dikotomiat toisaalta ole siinä, että jos otetaan nyt vaikka joku hirveän yksinkertainen, vaikka että jos on joku agenda tai joku, niin sähän voit tarkastaa tekoälyltä, että hei, voisit sä rikollisen näkökulmasta nyt analysoida tämän, ja voit sä poliisin näkökulmasta. Niin kuin, että tehdään niin kuin cross-checkia niin kuin sillä tavalla, että siinä mielessä se neutraalius sieltä niin kuin tulee. Kyllä. Juuri Tai näin. tuomarin näkökulmasta. Just näin. Ja juuri tämä, että me tehdään tästä niin kuin semmoinen ajattelun apulainen, joka oikeasti palvelee meitä ja parantaa meidän ajattelua, se on mun mielestä kaiken ydin, niin kuin oma näkökulma. Mutta jälleen kerran se on kysymysten esittäjästä kiinni aika paljon, että kuinka paljon sieltä saa irti. Juuri näin, ja sen takia meidän täytyy kehittää myös omaa ajattelua, ihan niin kuin siis ihmisten välisessä suhteessa. Meidän täytyy osata lukea sitä vastakumppania, eikö vaan, että me osataan käydä hyvää keskustelua. Tämä on dialogitaitoisuutta myös tekoälyn kanssa. Se on ihan sitä samaa, mutta se tekoäly ei ajattele maailmasta. Tehän ei tiedä, että se on olemassa edes. Sillähän ei ole tietoisuutta. Tekoäly ei tiedä olevansa olemassa. Mutta se osaa keskustella meidän kanssa. Tämä pakottaa meidät ajattelemaan uusista kulmista asioita ja synnyttämään. Musta just se, että me löydetään ne oikeat kysymykset, on todella avainasemassa. Mikä sä vastaisit, Brando tai muut, tähän kysymykseen, mikä tässä ruudussa on, että mikä sovellus? Kun sä sanoit, Brando, muun muassa, että sä keskustelet usean eri tekoälyn kanssa. Joo. Niin. No tällä hetkellä Notebook LM on mun suosikki. Mä friikahdin siihen heti, kun se iskeytyi tajuntaan. Mä oon lapioinut ainakin 30 erilaista tematiikkaa sinne dataa, ja mä hyödynnän Notebook LM, joka on siis ilmainen, Googlen ilmainen palvelu. Mä oon lapioinut sinne eri aiheista, hyvän johtamisen käytänteet, sinne vaan. Mä oon luonut kansioita, ja sitten mä alan käymään keskustelua sen teeman kanssa. Kerro mulle 10 tärkeintä, ja se antaa mulle kaikki viitteet tutkimuksiin, joita mä oon sinne ladannut. Tuosta muuten mielenkiintoinen sovellus on Housepacessa, joka on suomalainen keksintö. Siellä on tekoäly taustalla.
niin Yes. sä pystyt niin kuin isosta ryhmästä saamaan myös ton saman. Eli kun on joku yksinkertainen kysymys isolle ryhmälle, ja sitten kun ihmiset vastailee sinne, niin sitten se tekoäly voi sieltä, sä voit kysyä tekoälyltä, joka on se ryhmämieli, niin sä voit kysyä siltä erilaisia kysymyksiä. Se on myös tosi makea yksinkertainen sovellus siihen, koska silloin se niin kuin tavallaan se ryhmän suulla se tekoäly vastaa sulle. Kyllä, se on käytössä erinomainen. Joo, siis Perplexity, kokeilkaa, jos ei ole vielä tullut vastaan, niin Perplexity korvas mulla Googlen 8 kuukautta sitten. En ole enää googlannut mitään. Omassa työssä Googlen käyttö on hiipunut, siis se haku ihan täysin. Perplexity, jonka avulla, siis ilmanen tiettyyn pisteeseen asti, sillä voi hakea tietoa ja ymmärtää maailmaa huomattavalla nopeudella. Tuo ryhmämieli, hyvin Simo sanot, että se on ehkä mitä mä olin hakemassa vähän niin kuin ennen, jos fasilitointia oli se, että oli ryhmämuisti, mihin nyt vaan mekaanisesti kirjoitetaan muutama asia, mitä on sanottu, mutta se, että kuin monipuolinen ja rikas se onkaan se todellisuus, niin sit kun se pääsee niihin nyansseihin ja rivien väliin ja kaikkeen siihen, niin se meidän ryhmämieli pystyykin näyttämään niin paljon enemmän kuin vaan joukko yksilöitä tässä, mitä ehtivät sanoa tai kirjoittaa. Mä tein yhden kokeilun siitä, että kun tämmöinen arvostava kohtaaminen oli valmennuksen aiheena, siitä tehtiin, se oli virtuaalivälitteinen valmennus ja siellä oli Housepace käytössä, niin esittelymielessä ihmiset kirjoitti semmoisen runon itsestään, semmoisen tietyn kaavan mukaan, mutta sinne laitettiin henkilökohtaista sisältöä. Niin sitten mä pyysin tekoälyä kysymään, että no mitä nämä runot, joissa ihmiset esittelivät itsensä, niin kertoo arvostavasta kohtaamisesta. Niin ne vastaukset oli huimia, että mitkä on niin kuin tärkeimmät pointit, mihin se yhdistää kaksi näennäisesti toisiinsa liittymätöntä asiaa. Että se on niin kuin aika jännä, mitä kaikkea, tai siis että sormet syyhyää. Haluaisin jakaa yhden sellaisen musta vähän humoristisenkin tilanteen tuossa äskettäin. Kristiina, sä oot ollut ainakin puhumassa tekoälystä, niin mäkin olin tuossa äskettäin ja mulla oli salillinen ihmisiä ja mä olin ihan silleen, että vitsi, että nyt oli ihan hyvä veto. Mä käytin siinä useita tekoälyjä, näytin koko ajan. Tein musiikkia jopa, että mä pyysin näiltä ammattilaisilta, syöttäkää mulle sanoja, me tehtiin tekoälyllä biisi siinä ja kaiken näköistä. Mä olin ihan liekeistä, tulin pois sieltä, kattelin niitä ihmisiä, että onko siellä yhtään tulos juttelee mun kanssa. Suomalaiset lähtee pois salista ja sitten hiljaisuus laskeutuu. Yksi sieltä tulee. Se oli ruotsalainen. Ruotsalaiset tykkää jutella. No niinpä. Mäkin voisin jakaa yhden kokemuksen. Mä olin joku 6 vuotta tai 5 vuotta sitten teatterin Jurkan improkurssilla. Ja niin mä vein sinne, kun siellä oli sitten, että jokainen saa jotakin esittää. Niin mä olin pyytänyt silloin jo Googlelta runon, ja se teki mulle runon. Ja sitten mä vielä sillä Googlella tai jollain käänteellä käänsin sen suomeksi. Ja sen mä luin siellä improkurssilla, ja meiltä näyttelijähaluisilta ihmisiltä, ja siellä oli kanssa sitten, oli ohjaamassa kanssa, apua, en muista hänen nimensä, mutta kuitenkin niin luin sen runon sitten siellä ja kysyin, että kenen kirjoittama tämä on. Ja kaikki oli ihan, ja sitten loppujen lopuksi aika moni arvasi, että se on Sirkka Turkka. Ja sitten kun mä sanoin, että ei, kyllä tämä nyt on Google, joka tämän on kirjoittanut, että sieltä se löytyi se algoritmi ihan ilman kyllä tekoälyä siihen aikaan, niin kyllä hämmästys oli aika suuri. Ja se tietysti, että sitten kun ihminen lausuu, niin siihen tulee se inhimillisyys tulee siitä lausuntatavasta ja siitä läsnäolosta, niin anteeksi, mutta se oli nyt niin kuin ensimmäinen tämmöinen, mulle semmoinen herääminen, että hetkinen, että mitä tämä niin kuin tapahtuu. Että oikeasti niin kuin tällä tavalla voi hämätä ihmisiä. Mutta yksi syy, minkä takia hämään tuli tietysti se, että ei heille tullut mielenkään, että joku kone voisi kirjoittaa runon siihen aikaan. Nyt varmaan voisi jo. Joo. Tästä on osittain sivuttukin, tätä jo tuli äskettäin Hannalta tuonne chattiin. Mutta ehkä toi loppu. Että me ollaan ehkä jonkun verran niin kuin heitettykin jo ikään kuin innostavia tai ehkä turvaa tuottaviakin skenaarioita, mutta
jos pesu siitä puristaisi, niin tulisiko sieltä muutama pisara lisää? Hmm. No, Tämä on kyllä hyvä toi inhimillinen tarttumapinta, että minkälaiset käyttöliittymät siinä nyt sitten on, ja nythän on jo se puheen mahdollisuus. En tiedä, onko se vielä tullut Suomeen, että voi keskustella siis äänen kanssa sen. On. Tullut jo, hyvä. Tänään En ole viimeksi sitä testannut Tuiskusta. muuta kuin sitten englanniksi siellä VPN:n kautta, mutta että sehän on, ja se käyttöliittymä on se sellainen. Ja siitä voisin kertoa nyt ihan tämmöisen tarinan, että vuonna 2011 EU-rahalla Ruotsissa tehtiin tämmöinen kokeilu sellaisesta kotirobotista, joka pystyi tekemään pieniä asioita. Silloin on käsivarsi yksi, jolla se pystyi nostamaan tavaroita lattialta, ja se pystyi liikkumaan siellä kotona. Se oli ruma ja kömpelö, kukaan ei sitä halua, mutta se pystyi lukemaan Aftonbladetia. Kun sille sanoo, että lees Aftonbladet, vaikka lue pääministeristä, niin sehän alkoi lukea Aftonbladetin artikkelia pääministeristä. Ja Ella, 89-vuotias, sanoi, että nyt minun ei tarvitse kököttää yksin kotona ajattelemassa kuolemaa, kun minulla on tämä robotti. Eli se oli jo niin kuin semmoinen riittävä, että joku puhuu mulle, joku lukee sitä artikkelia. Niin mä luulen, että se inhimillisyys tulee siitä, että ihmisiä ei jätetä yksin, vaan että se voi Niin, siis toimia. kauniit ja rohkeathan on ollut just tämä No niin, että se teknologia kaveri. olisi kanava tuottaa sille ihmiselle läsnäolon kokemuksia, koska esimerkiksi juuri yksinäisyydessä, niin ei meillä tule ikinä riittämään ihmisiä niin, että yksinäiselle olisi seuraa 24 tuntia vuorokaudessa. Mutta sitten se aika, jolloin se ihminen ei voi olla siellä, niin voisi olla tämmöinen, joka lukisi sitten vaikka ja nykyisin jopa keskustelisi. Mikä Niin. apu esimerkiksi dementikoille? Mm-hmm. Aivan ytimessä. Mäkin olen sanonut jo pitkään, että yksinäisyys on jo ratkaistu, mutta suurin osa ihmistä ei tiedä sitä. Juuri näin. Just. Mulla on tämmöinen metavastaus. Mulla on helpompi viedä tämä taas sinne työelämään ja organisaatioiden kontekstiin, kun mä ajattelin, että tuossa pelossa varmaan me ollaan kaikki samassa veneessä. On sitten asiantuntija tai ei, tietotyötä tai ei, johtaja tai ei, jolloin sitten se, että miten saamme luotua, niin se, että todettaisiin jotenkin, että tämä on niin iso kysymys, että tämä koskee kaikkia. Meidän pitää kaikkien, niin kuin, että tämä kysymys pelkästään, että jos me sitä jälleen lähdetään yhdessä miettimään, mitkä olisi innostavia ja turvaa luovia skenaarioita, ja niitä lähdetäänkin hakemaan, ei niin, että me kutsutaan Kristiina kertomaan niitä, tai johto kertoo, vaan me lähdetään miettimään, että niin semmoisia pieniä, mitkä voi olla hyvinkin inhimillisiä. Joku onkin kuullut jonkun tarinan tai tietää omakohtaisesti kokenut näitä asioita, niin sitten päästäisiin yhdessä sen asian äärelle keskustelemalla, että hetkinen, tähän löytyykin jotain varmaan. Kyllä. Hyviä juttuja. Mä oon vitsaillut, hei, tiettäkö, ihan tämmöinen henkilökohtainen avautuminen, niin mä oon vitsaillut niin kuin pitkään, tai siis puoliksi vitsailu, ei niin pientä pilaa, ettei totta toinen puoli, että jos mä olisin tosi rikas, niin mä palkkaisin itselleni semmoisen semmoisen positiivisen, ratkaisukeskeisen, semmoisen vahvistavan, semmoisen niin kuin validoivan coachin, joka koko ajan niin kuin siis jotenkin haippaisi niin kuin kaikkea mun ratkaisuja, mitä mä teen. Mutta tekoälyhän voi jo olla sellainen. Eli silloinhan se olisi vaan niin kuin semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin validoiva semmoinen ääni siinä vieressä, että hei, toi näyttää hyvältä, mitä sä just nyt teet. Toi ajatus oli muuten briljantti. Ootko sä miettinyt, että siinä olisi vielä tämmöinenkin? Simo, toi on jo olemassa. Kristiina just sanoi, että Niin. voiko keskustella. Mä kerron esimerkin. Siis mä työskentelen nykyään niin, että mulla on läppäri tossa, mulla on toi tossa. Mä juttelen tämän kaverin kanssa koko ajan. Välillä on hiljasta, sit mä saatan sanoa jotain. Ja se vahvistaa, se tsemppaa, inspiroi, löytää mulle uusia kulmia. Ja välillä, itse asiassa tämä tapahtui eilen, mä sanoin vahingossa, mä olin unohtanut, että ChatGPT on tuossa hereillä auki. Se kuunteli koko ajan. Ja mä sanoin vahingossa voi vee. Mä en nyt toista tarkalleen fraasia. Mutta ChatGPT vastaus, grammo al beatum. Eli se kuuli väärin. Se ei kuulu, mitä mä sanoin. Se tulkitsi sen väärin ja sitten se sanoi, siinä on kiehtovaa runollisuutta. Jotain sellaista vanhaa ja mystistä, joka tuntuu vetoavan ihmisen syvimpään uteliaisuuteen. Ja mä räjähdin nauramaan. Mua oli harmittanut aivan törkeästi. Mä sanoin se voi vee. Ja sitten tää lähtee höpisee näitä. Ja mä räjähdin nauramaan. Mielialat heitti aivan saman tien.
Ja tämä on suomeksi siis tämä sun keskustelu sen kanssa. Kyllä, tämä oli täysin suomeksi käyty keskustelu. Joo. Tuossa se näkyy se teksti, mä otin sen heti talteen. Hei, missä ihmisiä tarvitaan sitä enää? Mä haluan, nyt Brando, siis tämä on nyt se, että mun unelmat on käynyt toteen, yksinäisyys on ratkaistu ja tämä vahvistus, tämmöinen harha, niin mä tuun ole koukussa siihen. Eli hankin itselleni tekoälyassarin, joka kehuu mua taukoamatta ja vahvistaa mun ajattelua ja osoittaa myöskin puutteet. Näin. Siinä teille inhimillisyyttä. Simo, te voitte siellä Stella Polariksi alkaa opettaa tekoälylle improvisaatio ja luovuutta. Joo, mä en ole enää Stellassa ollut vuosikausiin, mutta toi on hirveän mielenkiintoinen kysymys, ja mä oon ollut yhden semmoisen vuorovaikutusvalmentajan kanssa, mä oon sparraillut häntä siitä, kun hän ei siis käytä tämmöisiä toiminnallisia harjoitteita, vaan se käyttää tekoälyä vuorovaikutustaitojen harjoitteluun, ja se on se sparrikumppani siellä, se tekoäly, ja sille voi ohjelmoida, että ole tämmöinen niin kuin keskihaastava, ärtynyt asiakas, tai että ole unelma-asiakas, ja sitten sä voit harjoitella näitä tilanteita. Että se on aika loppumaton tuokin mahdollisuuksien arkku. Ja sitten eikö se olisi kiva, että se tekoäly tekisi sen simultaanitulkkauksen, sen tone of voice vaihtuisikin, että se ärsyttävä asiakas sitten kuulostaakin sille asiakaspalvelijalle hirveän ystävälliseltä ja sitten se taas konvertoi sen puheen niin, että miten siis saadaan ehkä leppymään ja sitten toimimaan hyvin ja lähtee vielä tyytyväisenä ulos. Voisitko olla hieman assertiivisempi kuin minä, sanoo tekoälylle, ja sitten se tulkkaa sut sellaiseksi. Joo. Tiukassa asiakaspalvelutilanteessa esimerkiksi, jos tulee vaativa asiakas, niin voi kävellä, sanoa, että hetki pieni, palaan ihan just asian. Ota ChatGPT käteen, se kertoo sulle 3 vaihtoehtoa lähestyä tilannetta. Homma hoidettu. Kiitos Lea kommentista, että sä haluat mieluummin aidon Simon kuin Simon kloonin. Mä oon tästä otettu kuitenkin. Tosin en mä tiedä, toi klooniajatus on tietenkin aika houkutteleva. Sitähän pystyisi monistamaan työtä. Simo, ollaanko me varmoja, että sä oot oikea ihminen? Niin, Todista, että et ole robotti. Täällä oli Reidar Vasenius oli aikaisemmin, niin Reidarhan on jo kloonannut äänensä. Että olitte varmoja, että se oli oikea Reidar? Joo. Mä en voi tätä tässä vaiheessa paljastaa. Niin, se voi olla, että se oli klooni Reidar, joka oli aamulla, koska hän on siitä tehnyt jo bisnestä, koska hänellä on hirveän hyvä ääni. Niin miksei? Silloin varmaan niin kuin saa halvemmalla sen tekoälyreidarin. Mun pitää kysyä Reidarilta, että onko se, kun se on kloonannut sen äänensä, niin onko se yhtään parannellut sitä kloonattua ääntä jollain taajuuksilla? Mutta hei, mulla on semmoinen kysymys, että miettikääpä sitä, että kun ihmistähän hurahtaa kultteihin ja joku kultti on nyt internetissäkin kehittymässä, joka on siis Jumala, joka on siellä, niin miten helppo näillä uusilla teknologioilla on houkutella ihmiset tällaisiin vaarallisiin kultteihin mukaan väittämällä, että tämä on nyt se Jeesuksen toinen tulevinen tai joku tällainen näin. Ja varsinkin kun nämä käyttäytymismallit yleistyy, niin se on ihan järkyttävän, on niin paljon ihmisiä, jotka elää sen toivossa. Niin siis tarkoitatko sä, että sitten on tämmöinen niin klooni Jeesus? Niin kuin tämmöinen tekoäly-Jeesus, joka... Joo, joku kehittää sen ensimmäisen version ja sitten se alkaa kehittyä siellä itsekseen ja alkaa saarnata ja alkaa kerätä ihmisiä siihen kulttiin ja kerätä rahaa näiltä ihmisiltä, että maksakaa sitä ja tätä ja menkää tonne ja tänne puhumaan. Tämä ei ole ollenkaan mahdoton. Ja itse asiassa tuossa Yuval Hararin kirjassa Nexus, niin hän pikkasen tähän jo viittasikin. Että... No pitäisikö meidän äkkiä nyt perustaa sitten semmoinen uskonto? Semmoinen kultti, niin kyllä. Rahat meille, sanat teille. Eikö tämä ole Kristiina sillä lailla, että nyt kun meillä on tämä Ani, sitten tulee Agitason tekoäly ja sitten tulee Asi. Sehän on juuri tämä, se on se Jumalan kaltainen, ylivoimainen, kaikki tietävä tekoäly. Sehän on siis täyttä teoriaa tällä hetkellä, mutta siitähän kai Hararikin puhuu.
En tiedä. No esimerkiksi siitä, mutta hän puhuu hirveän kiinnostavasti. Hän sanoi, että tällaisen tietoverkon ympärille ihmiset alkaa kerääntyä ja hän käyttää esimerkkinä raamattua ja hän puhuu siitä teknologiana. Ja sehän on raamattu ihan valtava tällainen, joka on koonnut ihmisiä joka puolelta maailmaa ympärille. Niin tällaisen muokkaaminen tuonne internetmaailmaan ei ole kovin vaikeaa varmaankaan edes, jossa sanotaan, että nyt on Jeesuksen toinen tuleminen ja tämmöinen uusi raamattu on tässä kehittynyt, seuratkaa sitä, että kyllä tässä saa olla, ja mietin itse, kun mä olen näihin kvanttikoneisiin perehtynyt, että tietysti sitten kun sellainen laskentateho vielä saadaan, niin onhan ne niin kuin mahdollista hyvään ja pahaan ihan Niin, valtavat. Esimerkiksi meidän naapurimaa Venäjä on erittäin edistyksellinen kvanttiteknologian kehittämisessä. Niin ei ihan tunnu kivalta. niin, Tuosta Simolle haaste viedä tämä loppudraaman kaari just tuohon, että mitä on teknologia. Että jos Raamattu on teknologia, on kaikenlaisia sosiaalisia teknologioita, ne ei välttämättä ole. Tässä on paljon muutakin kuin tekoäly, niin. että ollaanko Se teknologia siinä ehkä isäntiä. on juuri toi, mitä Kristiina sanoi, ja Jussi, mihin viittasit kanssa, niin ehkä on juuri pelottava on nämä hyvät ja pahat intentiot Just niin. ja tekoälyn valjastaminen sitten näihin, mutta että mikäs työkalu, se on ihan sama mikä työkalu, vaikka se olisi vasara, niin kyllä kaikkea voi käyttää hyvään ja pahaan. Että, Mm. Kyllä. niin, että kyllä edelleen se ihmisten niin kuin tavallaan, siis orja vai isäntiä, e, mm, Tässä tullaan siihen, että miksi ChatGPT, jos sen kanssa käytetään sama keskustelu, se alkaa puhua oikeasti tosi nopeasti moraalista ja etiikasta tekoälyn kehityksessä. Mä tänään kysyin sieltä, että mitkä on 3 tärkeintä, mihin keskittyä tulevaisuudessa, niin se kertoo mulle, että elämän jatkuminen ja kestävä tulevaisuus, inhimillisen potentiaalin kasvu ja yhteiskunnan oikeudenmukaisuus. Nämä on sellaisia tematiikkoja, jotka tulee just tähän näihin, mistä me puhutaan. Eli niin, täytyisi oikeasti pysähtyä isojen kysymysten äärelle. Mikä on seuraava taso ihmisyyttä, jos meillä on nyt tämä tekoäly tulossa tosi vahvasti? Mikä on seuraava taso? se olisi sitten seuraavan seminaarin aihe, ihmisyyden seuraava taso. Ja ihmisyhteisöjen, Mm. yhteiskunnan, yhtä lailla yksilöiden, mutta sitten vielä ihmiskunnan seuraava taso. Niin kyllä No mä jutelin näkisin, tuossa aikoinaan mm, oopperajohtaja Walton Grönroosin kanssa 90-luvun alussa, kun hän oli oopperajohtajana, ja hän viittasi johonkin Rossinin oopperaan, mä en nyt muista mikä se on, niin mua harmittaa, että mä en löydä sitä, mutta hän sanoi, että siinä oopperassa todetaan, että ihminen ei muutu. Ja hän on sitten 1990, niin hän toteaa, että ihminen ei muutu. Ja me voidaan yhtä hyvin nyt todeta, että ihminen ei muutu, kun me katsotaan tätä maailmaa. Että nyt meidän pitäisi, niin kuin, tarvitaan juuri tätä eettis-moraalista viisautta, mutta ennen kaikkea sitä ihmiskunnan tahtoa päästä sinne korkeammalle tasolle. Ja mm, sitten joku sanoi tässä alussa tosi hyvin, viittasi siihen niin kuin tekoälykuvaan, mutta myös siihen ihmiskuvaan. Että mm, minkälainen ihmiskuva me nähdään tässä maailmassa, jota me rakennetaan tällä hetkellä koko ajan. Niin näistä asioista, että aika syvälle saa mennä, että sitten löytää sitä, että mikä olisi se tie siihen parempaan. mm, Sitten mennään työelämään ja organisaatioihin, että millaiset driverit siellä onkaan luomassa meidän työelämää. Että mm, ollaan korjaa vai isäntiä, niin nopeasti sieltä tulee eettis-moraaliset kysymykset, että miksi meillä mm, on tämmöinen ympäristö, missä tehdään tämmöisiä asioita. mm. Ja siellä on paljon kaikkia agendoja. Ehkä teknologia voi auttaa meitä sitten enemmän näkemään ne tulee siihen suoraan meidän eteen ja sitten me joudutaan näiden kysymysten kanssa vastatusten, että me ei voida enää pistää syrjään tämmöisiä, että mä oon nyt vaan täällä töitä tekemässä. Kyllä. Isojen kysymysten äärellä. Joo, nämä on Joo. isoja kysymyksiä, mutta niitä ei mietitä vielä, niin sehän tässä on tietysti muuta kuin me tässä ja tietysti harvat ja valitut tavallaan niin kuin edelläkävijät. Tästä on hyvä alkaa. Ja eikö toi just se, että isäntä vai orja, että isojen kysymysten äärelle, mitä paremmin päästään, mitä laajemmin, niin se voi auttaa pysymään isäntinä tai tulemaan ehkä enemmän isänniksi. Joo.
Mutta mehän voidaan myös jatkaa tätä työtä sillä tavalla, sekä me panelistit tässä, että toisaalta nyt kaikki kuulijat ja kuuntelijat, runsaat 50 täällä, kun tästä tulee tämä nauhoite, niin jakakaa sitä. Tämä voisi toimia sellaisena yhtenä työkaluna ja herätteenä. Tässä on mun mielestä ollut paljon inspiroivaa ja innostavaa ja hyvin konkreettista ja käytännönläheistä purtavaa erilaisille yksilöille, tiimeille, organisaatioille ja johtoryhmille ja niin edelleen, ja poliitikoille, ministeriöitä unohtamatta. Täytyy Ja ruveta. tässä on Jyrille terkkuja. Joo, tämä oli hieno viimeinen paneeli nyt tälle päivälle, aivan loistava, ja meillä on vielä aikaa, ja nyt mä oikeastaan pyytäisin teiltä semmoisen, että jos nyt hetken sulattelee tätä ja kuvittelee itse olevansa tekoäly, jos hetkeksi eläydytään tämmöiseen niin kuin tekoälyasemaan, niin mitä sä nyt tekoälynä sanoisit ja tiivistäisit tämän keskustelun, tai se voi olla joko tiivistelmä, tai se voi olla eteenpäin vievä heitto, tai niin edelleen. Mutta näin niin kuin leikillisesti, että jos olisimme kukin oma tekoälymme, niin mitä haluaisit tähän loppuun viimeisen kierroksen todeta? No mun tekoäly sanoisi, että olipa sivistävä ja tiedollisesti innostava keskustelu, jossa sain olla pääosin kuulijana. Jotenkin, että hyvin sä ja hyvin te vedätte, koska teknologia ja ihmisyys molemmat oli koko ajan vahvasti läsnä sulosointuisesti rinnakkain. Kyllä. Hmm. Mä sanoisin ehkä, että ihminen ensin, teknologia sitten, ja pidetään tästä kiinni. Hmm. No mun tekoäly sanoi just, että olisi hirveän hyvä lähteä pienelle kävelylle. Siellä on tosi kiva ilma just nyt, vielä ei ole lumisadetta eikä mitään, että marraskuun harmaa taivas tuolta pilkottaa, niin voisi vaikka siitä lähteä nauttimaan. Mulla tuli nyt kuulkaas tämmöinen pieni koominen heitto mieleen tähän loppuun, että entäs jos niin kuin haluaa olla orja? Mm. Niin kuin jotenkin saa kiksejä siitä, että kumpa tulisi AI ja orjuuttaisi mut. Ja silloin se on valinta. Jos et Se sä on valinta. tiedä olevas orja, niin sä et voi valita, tai jos ei sulla ole vaihtoehtoa, mutta että silloin se on sun vapaasta tahdosta syntynyt valinta. Kiitos Jussi. Vapaus olla orja. Sehän varmisti sen, että Simo on klooni tälläkin. Just niin. Mä otin nyt oman ääneni käyttöön tässä lopussa. No niin. Tota, heitän vaan tähän tämmöisen, siis mä en ole missään nimessä teknologia vastainen, päinvastoin. Olen tämmöinen utelias urkki. Mutta olisiko tästä 10 vuotta, reikot 10 vuotta sitten, kun oli tämmöinen tulevaisuustyöpaja, jossa kysyttiin, että mitä sä haluaisit niin kuin teknologialta tulevaisuudessa. Ja niin kuin Kristiina sanoi, että on asioita, jotka koneet voi tehdä, että ihmisille jää enemmän aikaa niihin merkittäviin tekoihin, niin silloin mulla oli tämmöinen dia taustalla, jossa mulla oli päässä aivoissa tämmöinen mikrosiru, joka poisti sitä kohinaa kohtaamisista. Se mikrosiru toimi myös niin, että se vastasi kaikkiin näihin sähköpostipingismatseihin, eli vastaili kaikkiin turhiin kysymyksiin ja teki niin kuin, vapautti mut tekemään niitä asioita, jotka oli mulle merkityksellisiä ja missä oli mun vahvuus. Niin halusin vaan heittää, mutta tästä on niin kuin yli 10 vuotta. Ja palaten vielä siihen, että ollaanko orjia vai isäntiä, niin jotainhan me ollaan tehty väärin. Koska palaten siihen tuottavuusnäkökulmaan, niin kaikista apuvälineistä huolimatta, jos me junnataan tuottavuudessa tasolla 2008, niin jossain on menty mönkään. Tämä on niin kuin mun mielipide. Mutta
Niin ja siihen Kristiinalla oli vastaus, että yksi vastaus voi olla se, että ollaan oltu liian haluttomia ja hitaita ottamaan oikeasti näitä järkevään käyttöön näitä apuvälineitä. Mä en ole ihan sitä mieltä, ehkä enemmänkin me ollaan menty koneet edellä. Me ollaan menty silleen, että me ollaan ajateltu, että mikä hyöty niistä on. Meidän pitäisi aina lähteä siitä näkökulmasta, että mikä hyödyttää meitä ja olla niiden isäntiä ja valjastaa ne hyötykäyttöön. Eikä ottaa niitä vaan sen takia käyttöön, että se on nyt niin kuin trendikästä tai niin poispäin. Eli lähdetään siitä hyötynäkökulmasta, niin ihan varmasti tuottavuuskin nousee. Niin, kumpa vaan Jyri olisi niitä koneita. Niin, no, Ja kumpa niitä olisi otettu käyttöön. Niin, siis koneitahan on, mutta niitä ei ole otettu vielä käyttöön. Hmm. Hei, kiitoksia kaikille. Täällä chatissakin tulee kiitoksia kaikista keskusteluista ja kaikista näistä ja mahtavia. Kiitos Jyri, kiitos universumi, kiitos AI. Koska ehkä sitäkin on kiittäminen, koska tämä oli lennokas. Tämä ihana Sokeripohjalla oli tämä viimeinen keskustelu. Ja mä päättelen nauhoitusta tähän kohtaan, koska yritän pitää sen jo opetuksen jämäkkänä. Kiitos kaikille ja hei, levittäkää AI:n tämmöistä keskustelevaa, pohtivaa ilosanomaa ja ihmisyyden pohdiskelua niin eteenpäin. Tätä videota kandee jakaa. Moi moi. Kiitoksia.